Ja tämä kylän nimi on Karlby. Ja me, jotka asumme Karlbyssä, sanomme, että tämä on niin kuin Tjökerin pääkaupunki. Vaikka Helman talo, pankki, posti ja myös kauppa ja Brydhel hotelli ja ravintola, mitä näette nyt kohta. Nyt se näkyy. Oikealla puolella meidän kunnantalo. Se on Brydhelin omistaja, joka asuu siellä. Joo, Brydhel hotelli ravintola oikealla puolella. Se on myös vieras satama. Vasemmalla puolella tämä keltainen talo on meidän peruskoulu ja myös kunnan kirjasto. Meillä on nyt tällä hetkellä 35 oppilasta. Se on sekä ylä- että ala-aste. Ja meitä on 6 opettajaa. Se on aika hyvin järjestetty. Ehkä syy siihen, että viihdyn. Sanon, että meillä on 7 kylää ja se pienin kylä on Estholm. Siellä asuu 4 ihmistä, 2 perhettä. Mut niillä on jopa kioski. Hyvä, hyvä. Oikealle menee tie sinne Estholmaan. Niin, että tiedätte seuraavan kerran, kun tulet. Tuolla on taas tuollainen tuulimylly. Me ollaan nähty nyt 2 tuulimyllyä. Joo, meillä on ainoastaan 1, mutta... siis me ollaan nähty tuo 1 moneen kertaan. Joo. Se on sama. Ja se laiva kiertää ja kartaa niin, että se näyttää siltä, että niitä olisi 2. Tuo meidän tuulivoimalaitos, mitä näkyy siellä, se antaa suurin piirtein puolet meidän tarpeesta ja se toinen puoli tulee Ruotsista Vattenfalle. Viikingit tulivat tämän kanavan kautta, kun ne lähtivät sinne itäpäin. Tänne Tjökeriin niin suosittelen Tjällskär. Se on erittäin mielenkiintoinen pieni saari. Ja sinne menee veneitä joka päivä Brydhelistä kesällä. Se oli 50-luvulla, kun yksi Greivi Åkerhielm tuli purjehdusveneellä Tukholmasta ja hän ihastui niin tähän Tjällskärin, että hän yritti saada ostaa sen. Mutta niin kuin tiedätte, että täytyy olla kotiseutuoikeus ennen kuin saa ostaa mitään muuta kuin maitoa. Ja